Moi, me ollaan nyt saavuttu Portugaliin. No niin, me ollaan saavuttu Portugaliin. Tää on meidän hotelli. Tässä on tällainen peili. Ja sitten tonne ulos menee tollanen hieno näkymä. Mut siinä on vaan parkkis. Mut seuraavalla puolella tuolla on iso tollanen merinäkymä. Mä menen sinne nytten ja näytän teille vähän sen, miltä tää näyttää. Eli täältä näin. Meillä on tällainen parkkispaikka. Ja sitten täältä sitten on tällainen merimaisema tonne noin. Eli tosi nätti. Siis kattokaa, tää on niinku Portugali. Tuolla on merta. Ja sitten täällä on tällaiset portaikot, jotka menee tonne alas merelle päin. Niin me mennään nyt tosta meidän hotellista nyt alas tonne, kävellään tonne merelle päin nyt ensimmäisenä päivänä. Nyt on 3. päivä heinäkuuta ja tällaisissa kauniissa maisemissa. Joo, vautsi, ihanaa. No niin, nyt lähdetään rannalle. Kilometriä pitkä ja nyt mennään katsomaan, miltä se näyttää, mutta varmasti upealta. Mä otan sitten lähempää vielä yhden videon teille. Ja kattokaa, toi on niinku monta kilsaa pitkä ja tosi isot aallot. Vautsi. Kaunista. Tää on meidän hotellin puutarha ja sitten tuolla on tollanen tenniskenttä. Eli todella kaunista. Ja sitten tuolla on toi meri, joka näkyy tuolla. Ja sitten tossa on meidän toi hotelli. Eli tosi kaunista. Me ollaan nyt illalla täällä rentoutumassa ja ottamassa videoita. Nyt me ollaan linnoituksella, eli retkellä. Täällä on kaunis tällainen linna Portugalissa. Tosi hieno, tosi kaunis. Ja sitten täällä on tällainen vesilähde ja tuolla on linnoitus. Me ollaan tavallaan täällä ylhäällä, linnan yläpuolella. Niin tää on tällainen näköalapaikka. Tosi kaunis. Ja maksoi vaan yhteensä sellaiset 6-7 euroa tänne sisään pääsy. Et jos tulee Portugaliin, niin kannattaa käydä täällä Porton linnoituksessa. Kaunista. Täältä näyttää täältä yläpuolelta, kun katsoo tästä linnoituksen yläreunalta. Eli tän näköistä täällä on. Tosi kaunista. No niin, nyt me kävellään tällaista näköalasiltaa pitkin eteenpäin tonne näköalapaikkaan. Tää on kuulemma yksi niiden kuuluisimmista näköalapaikoista. Elikkä no niin, nyt me ollaan kävelemässä täällä kadulla ja sitten käytiin, täällä on tällaiset hienot talot. Meillä on tällainen iso hattu päällä, koska muuten tulee auringonpistos. Muuten täällä on tosi ihana sää, aurinko paistaa. Tuntuu kuin olisi +30, jos olisi Suomessa, mutta täällä on varmaan +27, mutta varmaan musta tuntuu. Ja joo, eli tällaiset maisemat. Joo. Mulla on tällainen kiva outfitti tänään. Kimalle tossut, vyö ja sitten kaunis hame.
Looking good. Palattu takas Helsinkiin. Päkin kanssa. Portugalissa oli tosi hauskaa, nyt mennään takaisin päin kotiin.